Tervepä terve täältä pihahommista. Mä oon täällä meidän pihasaunan takana, joka on siis tämä tässä. Ja meillä on ajatuksena tehdä tänä kesänä siihen semmonen pikku freesaus. Niin me haluttais siis maalata toi. Ja sit me tehdään siihen semmonen pikku terassi. Ja tää pihasaunan tää takapuoli, missä mä just nyt oon, niin tää on siis ollut ihan täynnä semmoista metrin korkusta rikkaruohoa sekä myöskin vadelmapensaita, joita on tässä muutamia säästänyt. Ja mietin, että tähän olisi ihan mahtava, kun tää on siis tässä niin kuin eteläpuolella, niin tähän olisi mahtava tehdä semmonen niin kuin vadelmatarha tulevina vuosina. Niin teen nyt tämmöstä erittäin hikistä pohjatyötä, eli viikotoin näitä nokkosia ja muita täältä pois, että saadaan vähän vadelmille tilaa. Ja huomattiin tuolla äsken myös, että muutama lauta tuolla mukavasti repsottaa ton pihasaunan seinästä, niin voipi olla, että joudutaan vähän tätä ulkovuorausta uusimaan. Mutta toisaalta ihan kiva, koska mehän ei ollut tässä kohtaa vielä tehty hirveästi mitään remppaa täällä, niin koska meillä siis osaamistakin on aika vähän, niin tää pihasauna voi olla vähän meille semmonen niinku harjoitusprojekti. Et jos tää menee, tai jos tässä kaikki ei mene silleen 6/5, niin se ei haittaa, koska se on pihasauna. Niin tää on meille nyt semmonen, missä vähän harjoitellaan juttuja ja silleen. Ja koitetaan tehdä itse kaikki jutut, mutta joo, täällä on erittäin hikinen tunnelma ja paarmat pörrää ja mä oon aivan hiessä ja täynnä parman puremia, mutta tällaista. Täällä myös näkee ihan pikkasen, avattiin siellä näkyy siis vähän hirsiseinää. Tämäkin on siis vanha hirsirakennus, mitä on ehkä laajennettu. Toi on siis saunan ikkuna ja tässä on sitten tommonen pikku verstas. Ja kivasti mun mielestä näkyy toi tommonen tiilikivijalkakin nytten, kun raivas vähän noita pensaita ja tuolla näkyy toi keltainen talo ja tässä sitten naapurin upeata perunapeltoa. Ja sit laitettiin tommosia kivoja heinäseipäitä noille muille vadelmille tommosiksi tukikepeiksi, niin tällaista kaikkea mukavaa. Tänne maatilalle on saapunut tällaisia erittäin uskottavan näköisiä remppamiehiä. Käydäänpäs katsomassa, keitä he ovat. Mitäs? Täällä on aika tämmöstä hyvän näköistä puuhaa. Mitäs täällä tapahtuu? Hetkonen. Täällä tulee hirsiseinää esille. Kovaa vauhtia. Siis todella hyvän näköistä. Ketäs täältä löytyy? Henkka. Henkka. Sulla on selkeästi kokemusta näistä vasara-jutuista. Ei ole ensimmäistä kertaa vasarakäyssä. Ei ole. Wow. Sitten kukas täältä löytyy seinän vierestä? Erno, morjesta. Nice. Mitäs sä ajattelet tästä meidän projektista? No, me vähän mietittiin tässä, että meneeköhän tää teidän projekti ihan uusiksi tässä. Okei. Voi ei. Jätetään hirsiseinää ja katot tähän esiin, niin ei tarvikaan näitä lautoja laittaa päälle. All right. No kukas siellä kolmantena? Siellä nurkassa. Jami. Jam. No, mitä sä ajattelet, kun tulit tänne maatilalle? No, että täällä pääsee ainakin puuhastelemaan kaikkea kivaa. No Kivaa ja viettää kesää ja saunailtoja. Mahtavaa. Wow. No mitäs isäntä tuumaa nyt tästä pihasaunaprojektista? Ollaanko optimismin vai pessimismin puolella? No siis mä tulin tänne sen takia, että pääsee YouTubeen. No, sekin on yksi syy. Wow. Mahtavaa. Hyvä tästä tulee, joo. Nyt sieltä löytyi toi ihana hirsiseinä ja sitä tässä nyt ihaillaan. Wow. Olen tyytyväinen. Tyytyväinen emäntä.
Terve! No nyt ollaan huhkittu tässä jonkin aikaa ja näyttää siltä, että saatiin kaikki laudat mitä tarvittiin niin tältä omasta riihestä ja se on kyllä aika iso säästö. Varmaan 800 € edestä puutavaraa laskettiin, että menisi tohon pikkuprojektiin ja nyt sit löydettiin täältä, joten aika mahtava juttu. Ja mikä on myös hienoa, niin nämä puut varmasti on sahattu tästä jostain läheltä. Nämä on ollut iät ja ajat täällä, niin silleen hienoa, että tuli käyttöön ja vielä näin edullisesti. Mut sit lähdetään laittaa lautaa saunan seinään kiinni. Come on. Cheers. Hyvä me. Hyvä me. Cheers. No niin, nyt ollaan päästy tässä pihasaunaprojektissa siihen jännittävään vaiheeseen, että päästään maalaamaan. Ei tarvitse enää katsella tuota kulahtanutta seinää enää kauaa. Ja meillä on täällä aivan ihanan värinen maali. Vähän tämmönen vaalean vihreä. Ja mikäs fiilis nyt isännällä? Tupla peukku. Kyllä. Enää vaan sekoitellaan tavarat keskenään ja lähdetään maalaan. Kyllä. Joo, me tehdään ensin tämmönen pohjamaalaus, mihin tulee tämmöstä ulkovernissaa ja sitten tollasta 4 ölyn maalia. Niin wish us luck. Luck. Okei. Nyt ollaan seuraavalla työmaalla. Ja tässähän meillä on upea vanha kivijalka. Ja tää on oikeastaan tää koko meidän saunarakennus. Ja toi työkaluvaja.
Niin, ne on kaikki tällä samalla hienolla kivijalalla. Joten mikäs tähän olisi parempi tähän saunan viereen pistää kuin terassi. Ja mä oon vähän kaapinut tätä kivijalkaa niinku tästä esiin. Ja nyt olisi tarkoitus tyhjätä toi kaikki maa-aineistosta keskeltä veke. Joten tulee ole aika hikinen homma, mutta onneksi on traktori apuna ja sillä saa sitten ton ylimääräisen maa-aineksen vietyä pois. Niin siitä tulee varmaan hyvä. Mutta te pääsitte nyt kattelee, kun meikäläinen hikoilee. Joten nauttikaa. No niin, mitäs täällä on tapahtunut? No täällä on tehty oikein paljon töitä ja hikoiltu. Ja sitten laitettu vähän soraa ja nää suodatin kankaat tänne pohjille, niin jospa tästä saatais hyvä terassin pohja aikaiseksi. Juu, sitä ollaan tehty. Lämmin on ollut. Uskon. Kyllä. Onko Valmetti ollut hommis? Valmetti on päässyt töihin. Siellä se on pikku tauolla. Lakisääteisellä. Lakisääteisellä tauolla. Kyllä. No ei muuta kuin kahvitauon paikka. Joo, kiitos. Laitoinkin jo uikkarit valmiiksi päälle, niin kohta pääsee sitä paljuilemaan. No niin. Tähän nyt ilmestyi sitten tämmönen musta muovivuorailtu juttu ja voitte jokainen arvata, että mitäköhän siellä sisällä mahtaa sitten olla. Sitähän ei tiedä ennen kuin avaa paketin. Mutta semmonen siihen ilmestyi. Onhan se massiivinen, mutta niin on isäntäkin. Nice. Ja Valmetti sen siihen toi. Sen taas siihen toi. Kiitos Valmet. Kiitos Valmet. Kiitos isäntä. Sekä kiitos myös Jussi iskälle, joka on ollut meidän MVP. Most valuable player. Kyllä. Pum. Hei. Ekalle maatilakesälle. Joo. Very nice. Kyllä. Täällä jo aivan malttamattomina testaillaan miltä tuntuu olla paljossa ja myös vähän fiilistellään tätä paikkaa, missä tämä paljon on, että onko tämä hyvä vai ei. Mutta mielestäni tämä nyt vaikuttaa isännän mielestä.
Ihan jeppis. Mm. Aika hyvä. Kyllä. Tilaa myös on aika monelle. On. Joten sekin on miellyttävä asia. Ja sinne se aurinko laskee, niin sitä on tästä aika kiva katsella. Maistuu. Missä kaverini on? Voisitko tulla tänne? Missä kaverikoirani on? Missä olet? Hei, sieltähän sinä tuletkin. Se olikin joku muu. No niin, mitäs täällä sheikkaillaan pyllyä ja täällä on jotakin ammattimiehiä ilmestynyt paikalle. Mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä on puuhat? Mitä veikkaat? No, Arvauksia. näyttää jonkin sortin rungolta. Aika hyvältä rungolta. Jep, jykevältä kun on kivijalka alla. Oho. Mitäs mieltä rakennusmestari on tästä työmaasta? Joka suuntaan oleva Vino rakennus ja kivet tuo oman haasteen. Vaatii luovuutta. Joo, tää on taiteen ala. Kyllä. Hei! Terve! Mites lenkki meni? Ei hyvältä näyttää. Treenin jälkeinen kurkku. Todellakin. Oletkin nyt niin. Saadaan toi loppu. Onko parempaa? Niin. Siinähän aika paljon nestettä. Jep. Siis kurkussa on oikeesti ihan sikana vettä. Niin on. Niinku melkein pelkkää vettä. No niin, mikäs fiilis isännällä? Kysyksä se multa vai? Kyllä. Täällä tehty aamusta asti terassia. Hyvältä näyttää. Ja kello on 9:30 illalla. Kysy pomolta. Mikään kaupallinen yhteistyö. Tää on ilmainen yhteistyö. Niin. Hei, ilmainen yhteistyö isoveljen kanssa. Construction Oy. Pistä seurantaan. Pistä nimi mieleen. Kyllä. Jos on tarvetta katoille, niin voi soittaa tonne numeroon.
Joo.